sitten kaksosen maailmaan. Ja oikeastaan siitä ehkä nyt huomion arvoista on tosiaan tämä Jupiterin siirtyminen kaksosiin tuossa 26.5. Ja sitten et heti perään kesäkuun alussa se on kolmiossa Plutoon. Ja tietysti se tuolla sitten lähtee vielä tekemään pienen perääntymiskierroksenkin, mutta siellä se pysyy kaksosen merkissä kuitenkin. Ja tuossa tekee ihan nättiä sekstiiliä Chironille vielä loka-marraskuussa. Eli Jupiterin näkökulmasta katsottuna, niin on kaksosilla on tällainen 12 vuoden menestysputken käynnistäminen päällänsä, mutta ei ihan yhtä rennoissa merkeissä kuin se voisi olla, koska sen jälkeen, kun Jupiter tekee kolmio Plutolle, niin se tulee sitten neljäisen Saturnuksen kanssa, ja nämä on sellaisia sillä tavalla haasteellisia paikkoja, että se on itse tehtävä se työ, sen oman elämän laajentumisen ja sitten sen oman energian rajaamisen näkökulmasta katsottuna. Että tuossa ei todellakaan parane lähteä ihan kauheasti hötkyilemään eikä lataamaan semmoisia valtavia odotuksia johonkin, että mitä tästä tulee. Että Jupiter muistuttaa siitä, että hei, jos sä itse nautit siitä, mitä sä teet, niin aina tulee hyvää. Silloin aina pelittää, mutta kyllä toi Saturnus haastaa ilman muuta kaksoset, että joo, tsekatkaa nyt, että jaksatteko, kuinka hyvin sä jaksat vetää. Kyllä se näin on, että toi Saturnuksen muistutus tuolta tuommoisesta kulmasta, kun se on niin se vaatii kyllä sitä, että oikeasti pitää tehdä tilaa sille Jupiterin mahdollisuuksille ja semmoisia vanhaksi käyneitä velvollisuuksia, joista ei mitään iloa enää irtoa, niin ne on niin kuin hyvä tiedostaa sitten kyllä siinä. Ja kyllähän tämä niin kuin ehkä tämmöinen ajankohta, joka näitä asioita esille nostaa enemmän, niin se menee sinne varmaankin, niin kuin sanoisin, että elokuulle, että siellä on sitten muutakin pienempää tai nopeampaa planeettaa samoihin aikoihin. Että elokuu on siinä mielessä, että siellä on tosiaan olemassa se mahdollisuus, mutta tietyillä ehdoilla. Joo. Äärimmäisen mielenkiintoista uutista täältäkin Tarot-huoneelta. Äsken oli sauvojen nelonen, nyt saatiin sauvojen kolmonen. Ja siis miten mä ajattelen tosiaan tuota elämänpuuta ja tarottia, niin tämä on ehdottoman jupiteriaaninen kortti. Ja puhuu siitä niin kuin oman älykkyyden soveltamisesta niin kuin hyveen ja moraalin kautta, että jos Härillä oli tuommoinen niin kuin sosiaalinen johtajuus, niin mun mielestä se Saturnus tuo aika paljon sellaista niin kuin muistamisen ja oman tunnon voimaa siihen niin kuin, että sulla täytyy olla ikään kuin todella hyvät ja puhtaat tarkoitusperät siinä, kun sä teet asioita. Et sun täytyy ottaa sellainen, nyt niinku, kaksosen elävä mieli on tosi hyvä nyt katsoa niitä asioita, että mitkä on mennyt pieleen ja korjaamaan niitä ja johtaa niinku, tätä esimerkiksi, no kytketään se nyt pikkasen tähän Suomen tilanteeseenkin, että tällaisessa niinku, paineisessa tilanteessa ottaa sellaista johtajuutta, että mikä tässä asiassa olisi niinku, hyvä ja mikä olisi oikea ja kaunista. Että silloin menee aika putkeen, jos tuommoisessa hyveessä pysytään. Yes. Loistavaa. Tuntuu taas istuvan hyvin. Kyllä.